Joka 3. sekunti joku ostaa jossakin päin maailmaa pullon Tahitian noni-juomaa. Oletko hämmästynyt? Sinun ei pitäisi olla. Miljoonat ihmiset ovat ottaneet juomat osaksi terveellistä elämäntapaansa, ja Tahitian nonin juomat ovat menestyneet ympäri maailmaa. Kaikki alkoi 2 elintarviketutkijasta ja tuntemattomasta hedelmästä. John Wadsworth ja Stephen Story tiesivät, että Tahitilla kasvaa hedelmä, jota Polynesian alkuperäiskansa ylisti sen hyvien ominaisuuksien takia. Kun he ryhtyivät tutkimaan hedelmää, he huomasivat, että 10 vuosien tutkimus vahvisti sen, mitä alkuperäiskansa oli tiennyt koko ajan, nimittäin sen, että nonihedelmässä oli jotakin ihmeellistä. Hedelmän jalostaminen tuotteeksi ei ollut helppoa. Kokeiluja ja töitä tehtiin kuukausien ajan, mutta kun Wadsworth ja Story lopulta onnistuivat, he eivät olleet luoneet ainoastaan tuotteen, vaan kokonaisen teollisuuden. Loppu on, kuten sanonta kuuluu, historiaa. Tahitian Noni Internationalista on tullut yksi terveysalan mahtavista menestystarinoista. Tahitian Noni Original-pulloja on tähän mennessä myyty yli 100 miljoonaa ympäri maailmaa. Yksityisomistuksessa olevilta viljelmiltä laatukeskeisiin tehtaisiimme Tahitilla ja sieltä paikallisiin pullotustehtaisiimme USAhan, Saksaan, Kiinaan ja Japaniin. Olemme ylpeitä siitä, että pystymme valvomaan koko tuotantoketjua puusta pulloon. Omistamme ja ylläpidämme maailman ainoata yksinomaan nonitutkimukseen keskittyvää tutkimus- ja kehittämislaboratoriota. Sitä johtavat eri puolilta maailmaa tulleet taitavat tutkijat, jotka harjoittavat huipputason tutkimustyötä nonijuomista. Pääkonttorissamme USAssa sekä 10 aluetoimistoissamme Pohjois-Amerikassa, Euroopassa ja Aasiassa työskentelee ammattitaitoisia työntekijöitä, joiden ainoa tehtävä on auttaa tuotekonsulttejamme menestymään. Aikaansaannoksiamme alusta vuodesta 1996 lähtien 4,5 miljardin dollarin myynti, 2,2 miljardia dollaria maksettuina palkkioina, 52 maailmanlaajuista patenttia. Mutta tärkeintä meille on ero, jonka luomme ihmisten elämässä. Voiko yritys toimia iloa tuottavalla alalla? Me uskomme niin, ja niin tekevät myös ne miljoonat ihmiset ympäri maailmaa, jotka luottavat siihen, että tuotteemme auttavat heitä kohottamaan elämänlaatuaan. Antaumuksellinen suhtautumisemme iloon vaikuttaa kaikkiin tekemisiimme. Se vaikuttaa tuotteisiin, joita valmistamme, ja tapaan, jolla ne valmistamme. Nonijuomavalikoimamme tarjoaa ainutlaatuisia etuja. Tahitian Noni Originalista on tehty tähän mennessä 14 kliinistä tutkimusta. Se vaikuttaa tarjoamiimme liiketoimintamahdollisuuksiin. Palkitsemme itsenäiset tuotekonsulttimme yhdellä alan anteliaimmista palkkiojärjestelmistä, maksamalla 53% provisioihin oikeuttavasta myynnistä palkkioina. Se vaikuttaa omaan tuntoomme yrityksenä, tyydyttävien sadonkorjuumenetelmien ja ympäristötietoisuuden tärkeyteen, mielekkäiden sosiaalisten ohjelmien tukemiseen ja jokaiseen tekemäämme liiketoimintapäätökseen. Voiko yksi hedelmä muuttaa elämän? Kyllä, olemme nähneet näin tapahtuvan lukuisia kertoja. Voiko yksi yritys muuttaa maailmaa? Ehkä ei, mutta tiedämme, että voimme auttaa sinua muuttamaan oman maailmasi.